Terve taas, supernörttifanit! Olette kuulemma tukkineet Twitterin viesteillä uudesta elokuvastani, Lego Batman elokuvasta. Se on vähän kuin se ensimmäinen Lego-elokuva, mutta paljon parempi, koska se keskittyy kokonaan minuun. No mutta siis, jos on niin upea kuin minä, yksi traileri ei riitä, vaan saatte kaksi traileria samalla viikolla. Kandee katsoa! Hei äiti. Hei isä. Minä pelastin taas tänään kaupungin. Olisitte varmaan olleet ylpeitä. Siinähän sinä! Alfred! Anteeksi. Nämä uskomattomat refleksit. Olisi pitänyt ymmärtää olla yllättämättä. Vanhoja perhekuviako taas katselit? En minä niitä. Sir, olen nähnyt nämä vaiheet myös vuonna 2016, 2012, 2008, 2005 ja 97, 95, 92, 89 ja se oudokki vuodelta 66. Olen todellakin ikääntynyt. Haluatko puhua tunteistasi? Mitä? En! Minä en lähde sellaiseen. Sir. Ei. Sir. Ei, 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 ei. Sir. Ei, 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 Alfred, mitä olen sanonut? TAK, tallennus aina käynnissä.